Otetaan oikein videokuvalla, kun kaveri vetää täällä kalaa jostain. Sieltä hirveä pötkäle tulee. Tää on vähän isompi tapaus kyllä kuin tuo äsken. Onko se kuha? Ei oo kuhaa nähnyt. Kyllä... Voi on se... Kiitos! Nyt mä oon ihan vitun märkä. Onhan toi isompi. Jumalauta. Sehän on ihan hyvän kokoon. Pitäisikö se haavitakin jopa? Ei tulla mitään ämpäriä täällä. Ei oo. No älä nyt viitti kaveri riehua siinä. Tämähän on heti pari kilon. Vähän reilu. Tämähän on kuule ihan tosi hyvän kokoinen kala. Mä sotkin mun sukkia. Älä no sotke mun sukkia. Kuunnelkaas nyt mikä kalamies. Ai niin jo! Kalamies on Älä sotke mun sukkia hei! No niin. Ei kai se tullut siihen puhelimeen. No siinä. Kato, siinä on